Good morning. Well, at least morning. It's Saturday, something like 7:30, and in about 10 minutes the vocalist of Two Wolves, Ilkka, is going to pick me up for a music video shoot. Two Wolves is going to shoot a music video today for one of our songs from our latest Men of Honor album. And we're going somewhere in the eastern part of Finland, but I'm not actually even sure where we're going exactly. But as long as my driver knows, we're good. Kouvola Mad Mix Studios, we're gathering and leaving from here. Tired! Pitkä Shell, so long shell, our rally point. So here's the crew: Ilkka, Aleksi, Niko, Aki, Los Osmondos, Ossi, and here's our bad guy. Getting ready for the first shot. And people are looking like read between the lines. Guess what finger? Se on muuten hylkeestä. Näkee tosta sen. Fuck you, this is Nor. This is our Rasputin. Fuck us. Se on vähän lailla. Niin. Pitäisikö laittaa tää siis jossain niin tonne? We're on the location. Niin. And beer is good, as always. Se on se repu vielä. Okei. Joo, saa Pietari kantaa kuvaa. Ja se itse asiassa lämmittää. Kyttää. Vittu, Tremorgier! Tremorgier, yeah! Tremorgier! Harry! Yeah. Yes, yeah. Ready to party! Aleksi on ihan meiningeissä. Vapauden merkki. Ani on pitänyt tänne vapaa. We had to go to a different location. The lens of the camera was blurring, all blurry because of the cold. So now we are in the same place we brought our record release parties. So this is the same place. So we'll do the rest of the video here and then we're all done. Niin, ukot on tuolla. Ai niin pitäisikö pullolla käteen? Ei se näyttäis näin. Ai. Nyt Se pyörii oot sillä koko toiveikas. Joo. Joo niin, se riittää, hyvä. Mulla sammuu toi pais. Sekin pitää muuten kuvata tässä näin. Otetaanko Kuvataanko se erikseen? Kuvataan. Vai onko se, että... Joo, Jos me ollaan tässä pöydän ääressä silleen niinku... Sit tää pahis riehuu vaan tää taustalla silleen niinku... Se vaan vittu on siinä, me ollaan kaikki silleen vähän kyllästyneen näköisiä silleen... Sit yhtäkkiä... Niinku silleen ollaan vaan silleen... Vittu, voisiko tuo äijä lopettaa? Niin silleen... Ei vittu tästä. Mekin istuu itse tässä pöydän ääressä, kaikki on silleen, että... Äijä riehuu se vittu tuo vessuri käteen, se ottaa vittu meidän liikaa sitä asiaa. Going to Mad Mix Studios, seeing what we have.